Menestyneen miljardööri Kyle Andersonin katse oli kiinnittynyt likaiselle, kuoppaiselle tielle, joka näytti johtavan minnekään. Hänen edessään, himmeän harmaan taivaan alla, seisoi pieni poika, jonka kasvot olivat likaiset maasta ja kyynelistä, ja jonka epätoivoinen itku rikkoi painostavan hiljaisuuden. Poika puristi vanhaa nallekarhua rintaansa vasten, hänen pienet, vapisevat sormensa tarttuivat tiukasti haalistuneeseen turkkiin. Äitini on tuolla, poika huusi ja osoitti sormellaan vanhaa roskista, joka seisoi vinoon aidan vieressä. Kyle, joka oli pukeutunut yksinkertaiseen takkiin, joka ei paljastanut hänen varallisuuttaan, otti askeleen taaksepäin ja hänen sydämensä supistui, kun hän yhtäkkiä tajusi, mihin hän oli joutunut ja minkä kauhean totuuden hän tulisi saamaan tietää. Kyle oli joutunut tähän Jumalan unohtamaan paikkaan puhtaasti sattumalta. Muutama tunti sitten, paetessaan lehdistön kiusallista huomiota jälleen kerran onnistuneen kaupan jälkeen, hän päätti vetäytyä hetkeksi yksin. Häntä kiitettiin ja aplodeerattiin kuten aina, mutta nämä sanat ja katseet olivat yhtä tyhjiä kuin hänen oma elämänsä. Hän oli väsynyt teeskentelyyn, loputtomiin velvoitteisiin ja tarpeeseen ylläpitää jatkuvasti imagoaan. Hän istui vuokra-autoon ja jätti kuljettajansa Danielin kaupunkiin ja ajoi vain sinne, minne silmä kantoi. Tie vei hänet tähän unohdettuun kylään, jossa puutalot näyttivät olevan romahtamaisillaan, ja tien muta oli niin paksua, että jopa vanha maastoauto kulki sitä vaivalloisesti. Ja nyt hän seisoi siinä, mudassa ja tihkusateessa, kasvotusten tämän lapsen kanssa. Poika jatkoi osoittamista roskalaatikkoon, ja hänen itkunsa muuttui yhä lohduttomammaksi. Kyle tunsi, kuinka jotain hänessä muuttui. Hän oli aina ratkaissut ongelmat rahalla, mutta nyt, katsellessaan tätä pientä, avuttomaa olentoa, hän ymmärsi, että hänen tavanomaiset menetelmänsä olivat tässä tilanteessa voimattomia. Hänen maailmassaan ei ollut tilaa tällaiselle epätoivoiselle, peittelemättömälle tuskalle. Hän laskeutui hitaasti polvilleen, jotta olisi pojan tasalla. Hei, pikkuinen! Hänen äänensä kuulosti epävarmalta. Hän ei tunnistanut sitä itseään. Mikä sinun nimesi on? Leo, poika nyyhkytti ja jatkoi osoittamista roskalaatikkoa. Äitini on siellä, hän on piilossa. Kyle kääntyi katsomaan vanhaa roskista, joka näytti olevan ainoa kiinteä esine tässä likaisessa ja rappeutuneessa maailmassa. Hän ei voinut ymmärtää, mitä oli tapahtumassa. Roskista oli suljettu. Leo, miksi luulet, että äitisi on siellä? Kyle kysyi. Hänen äänensä koventui, kun hän yritti peitellä hämmennystään. Hän sanoi, että hänen täytyy piiloutua, ja tässä ovat hänen tossunsa, poika vastasi, hänen silmänsä täynnä kyyneleitä, katseensa kiinnittyneenä roskalaatikkoon. Hän sanoi, että se tulee taas hakemaan häntä. Pojan sanat, niin yksinkertaiset ja vilpittömät, koskettivat Kylea enemmän kuin mikään taloudellinen järkytys. Hän nousi hitaasti ylös ja käveli roskalaatikon luo. Hänen sydämensä takoi rinnassa ja kädet tärisivät, kun hän nosti raskaan metallikannen. Hän ei tiennyt, mitä siellä odotti, mutta oli valmis kaikkeen. Hän oli valmis mihin tahansa, mutta ei siihen, mitä hän näki. Säiliön sisällä, vanhojen rievujen ja roskien keskellä, makasi nainen käpertyneenä kuin pelästynyt eläin. Hänen kasvonsa olivat kalpeat ja silmät auki pelosta. Kyle ei voinut uskoa silmiään. Se oli niin järjetöntä, niin absurdi, että hän ei keksinyt sille selitystä. Hänen aivonsa, jotka olivat tottuneet selkeään logiikkaan ja laskelmiin, kieltäytyivät hyväksymästä tätä todellisuutta. Hän jäi paikoilleen, tietämättä, mitä tehdä seuraavaksi. Äiti on siellä, Leon sanat kaikuvat jälleen hänen päässään. Totuus oli likainen, kauhea ja täysin todellinen. Kyle seisoi paikoillaan, katseensa harhaili pienestä Leon, joka nyt katsoi häntä hiljaa toiveikkailla silmillään ja roskalaatikossa olevaan naiseen. Tämä nainen.
Hän ei voinut uskoa, että tällainen oli mahdollista. Hänen maailmassaan, miljardöörien ja vaikutusvaltaisten henkilöiden maailmassa, tällaisia asioita ei yksinkertaisesti tapahtunut. Tässä Jumalan unohtamassa kylässä, vinossa talojen ja loputtoman lian keskellä, todellisuus iski häneen niin voimakkaasti, että hän tuskin pystyi hengittämään. Nainen, joka oli käpertynyt kokoon, oli selvästi peloissaan. Hänen hiuksensa, jotka olivat ehkä joskus olleet kauniit, olivat nyt likaiset ja takkuiset, ja hänen kasvonsa olivat mustelmilla ja hankaumilla peitossa. Hän näytti uupuneelta ja pelokkaalta kuin ajettu eläin. Äiti! Leo kuiskasi, juosten Kaylen luo ja tarttumalla hänen housun lahkeeseensa. Onko hän elossa? Kysymys herätti Kaylin horroksesta. Hän kääntyi pojan puoleen ja katsoi sitten taas naista. Kyllä Leo, hän on elossa, vastasi Kale ääni käheänä. Hän ojensi kätensä ja kosketti varovasti naisen olkapäätä. Oletko kunnossa? Pystytkö pääsemään sieltä pois? Nainen nosti hitaasti päänsä. Hänen silmänsä, täynnä villiä, alkukantaista pelkoa, kohtasivat kaulan katseen. Niissä ei ollut muuta kuin kauhua. Älä tule lähemmäs. Hän kuiskasi. Hänen äänensä oli heikko ja vapiseva. Hän tulee takaisin. Kyle kurtisti kulmiaan. Hän. Kuka on tämä hän, jota nainen niin pelkää? Hänen ajatuksensa alkoivat toimia tavalliseen tapaan, analysoiden tilannetta ja etsien vastauksia. Mutta täällä, toisin kuin finanssimaailmassa, ei ollut mitään ilmeisiä ratkaisuja. Kuka palaa? Kyle kysyi, yrittäen puhua rauhallisesti ja vakuuttavasti. Haluan auttaa teitä. Olette turvassa? Nainen pudisti päätään, katseensa harhaili ympäriinsä, ikään kuin hän etsisi pakotietä. Hän oli niin peloissaan, että tuskin pystyi ottamaan Kylea vastaan. Hän löytää minut, hän kuiskasi, ja hänen ruumiinsa vapisi pelosta. Hän löytää minut aina. Leo, joka seisoi Kylen vieressä, alkoi itkeä uudelleen. Äiti, älä pelkää, hän huusi. Hän ei tule. Kyle tajusi, että keskustelu oli tässä tilanteessa turhaa. Hänen piti vetää nainen roskalaatikosta ja viedä hänet turvaan. Hän kumartui varovasti ja ojensi kätensä naiselle. Anna minun auttaa sinut pois täältä, Kyle sanoi. Me lähden pois täältä, lupaan, että hän ei löydä teitä. Nainen katsoi hitaasti ja epäluuloisesti hänen ojennettua kättään, ikään kuin se olisi jokin outo esine. Lopulta, pitkän tauon jälkeen, hän ojensi vapisevan kätensä ja tarttui siihen. Hänen kosketuksensa oli kylmä ja heikko. Kyle auttoi häntä varovasti, yrittäen olla aiheuttamatta hänelle lisää kipua, nousemaan roskalaatikosta. Kun nainen nousi, Kyle näki, kuinka uupunut hän oli. Hän oli lyhyt, laiha ja hänen vaatteensa roikkuivat hänellä kuin henkarilla. Mutta jopa lian ja mustelmien läpi Kyle huomasi piirteitä, jotka kertoivat, että nainen oli joskus ollut kaunis. Hänen silmänsä, vaikka ne olivatkin täynnä pelkoa, olivat kirkkaat, ja hänen hiuksensa, vaikka ne olivatkin sekaisin, olivat kauniin tummat. Mikä sinun nimesi on? Kyle kysyi syleillen Leoa, joka oli tarttunut tiukasti hänen jalkaansa. Evelyn, nainen kuiskasi, hänen äänensä oli tuskin kuultavissa. Evelyn Reed. Nimi ei sanonut Kylelle mitään. Hän ei ollut koskaan ennen kuullut siitä. Mutta hän tiesi yhden asian. Hän ei voinut jättää tätä naista ja hänen poikaansa tänne. Hänen vaistonsa, jotka yleensä olivat suunnattu hänen imperiuminsa suojelemiseen, olivat nyt keskittyneet näiden kahden puolustuskyvyttömän ihmisen suojelemiseen. Hyvä on, Evelyn, sanoi Kyle yrittäen olla mahdollisimman rauhallinen. Minun nimeni on Kyle Anderson. Meidän on lähdettävä täältä. Minulla on auto lähellä. Evelyn pudisti jälleen päätään. Hänen silmänsä laajenivat paniikista. Ei, hän huudahti. Hänen äänensä koveni, mutta oli edelleen täynnä pelkoa. En voi. Hän seuraa minua. Hän seuraa minua aina. Kyle tajusi, että nainen oli syvässä shokissa ja paranoisessa tilassa.
Hän ei voinut viedä naista väkisin. Hänen piti voittaa naisen luottamus, mutta aikaa oli vähän. Hän katseli ympärilleen. Kaukana näkyi muutama vino talo, mutta missään ei näkynyt ketään. Kylä näytti kuolleen. Kuuntele minua, Evelyn. Kyle puhui hitaasti ja selkeästi, yrittäen saada sanomansa perille. Olemme vaarassa täällä. Jos hän todella palaa, sinun täytyy päästä pois täältä. En aio satuttaa sinua. Haluan vain auttaa sinua ja Leoa. Hän katsoi Leoa, joka nyt katsoi äitiään niin hellästi, että Kylen sydän jälleen supistui. Äitisi on turvassa minun kanssani, Leo, Kyle sanoi. Minä huolehdin hänestä. Leo nosti suuret, kyyneliset silmänsä Kylelle ja sitten äidilleen. Hänen katseessaan näkyi toivon kipinä. Evelyn katsoi Leoa, sitten taas Kayleya. Hän näytti epäröivän, taistellen pelkojaan vastaan. Lopulta hän nyökkäsi syvään huokaisten. Hyvä on, hän kuiskasi. Mutta meidän on oltava hyvin varovaisia. Hän on erittäin vaarallinen. Kyle tunsi helpotusta. Hän tiesi, että tämä oli vasta heidän matkansa alku, mutta ensimmäinen askel oli otettu. Hän otti Evelynin kädestä, jonka sormet olivat jääkylmät. Sitten hän otti Leon syliinsä, ja poika halasi häntä tiukasti kaulasta, painaen kasvonsa hänen olkapäähänsä. Tuossa hetkessä, seisoessaan mudassa ja sateessa, Kyle Anderson, miljardööri, tunsi olevansa paitsi rikas mies, myös mies, jolla oli ensimmäistä kertaa elämässään mahdollisuus tehdä jotain todella tärkeää. Hän johdatti heidät mutaisella tiellä vuokraamaansa maastoautoon, joka odotti heitä muutaman 100 metrin päässä. Hänen päässään alkoivat jo muodostua ensimmäiset palaset palapelistä, joka liittyi Viktor Petrovin nimeen, jonka hän hämärästi muisti menneisyydestään. Nimi tuntui kaikuvan ilmassa tässä kirotussa kylässä kuin onnettomuuden enne. Hän ei tiennyt, mitä heitä odotti, mutta oli valmis taistelemaan ketä tahansa vastaan suojellakseen näitä kahta. Kyle ajoi vuokraamaansa maastoautoa kuoppaisella tiellä, joka tuntui jatkuvan loputtomasti. Sade rummutti edelleen kattoa, ja autossa vallitsi hiljaisuus, jota rikkoi vain tuulilasin pyyhkimien ääni. Leo nukkui takapenkillä vanhaa nallekarhua syleillen. Evelyn istui Kylen vieressä, hänen ruumiinsa oli jännittynyt ja katse ikkunaan suunnattu. Hän näytti villiltä eläimeltä, joka oli suljettu häkkiin. Hän kuiskasi hiljaa, hänen äänensä oli heikko. Hän huomaa, että minua ei ole. Kuka? Kysyi Kyle. Evelyn säpsähti, ikään kuin olisi juuri huomannut hänen läsnäolonsa. Hän käänsi hitaasti päätään ja katsoi häntä. Hänen silmänsä, täynnä pelkoa, välähtivät kojelaudan hämärässä valossa. Viktor, hän kuiskasi. Viktor Petrov. Kyle tunsi, kuin olisi menettänyt kuulonsa. Se nimi. Viktor Petrov. Yksi hänen suurimmista kilpailijoistaan finanssimaailmassa. Kylmäverinen, armoton, aina tavoitteensa saavuttava. Mutta Kyle ei olisi koskaan uskonut, että tämä mies voisi olla sekaantunut johonkin niin likaisiin asioihin. Tunnetko hänet? Kyle kysyi yrittäen säilyttää rauhallisuutensa. Evelyn nyökkäsi, ja hänen polvillaan lepäävät kätensä puristuivat nyrkkiin. Hän on entinen aviomieheni, hän sanoi. Kyle ei voinut uskoa kuulemaansa. Se oli liian järjetöntä, liian uskomatonta. Viktor Petrov, yksi maailman vaikutusvaltaisimmista ihmisistä, ja tämä nainen, jonka hän löysi roskalaatikosta. Jotain tässä ei täsmännyt. Olimme naimisissa, kun hän ei vielä ollut niin rikas. Evelyn sanoi hiljaa, ikään kuin muistellen jotain kauan unohdettua. Hän oli erilainen. Hän oli kiltti, hellä. Mutta sitten, kun hänen liiketoimintansa alkoi kasvaa, hän muuttui. Raha, valta, ne tekivät hänestä hirviön. Kyle kuunteli keskeyttämättä. Hän näki Viktorin kaltaisia ihmisiä joka päivä. Ihmisiä, jotka raha ja valta olivat muuttaneet tyhjiksi kuoriksi. Hän itse oli melkein tullut yhdeksi heistä. Yritin lähteä hänen luotaan,
Evelyn jatkoi, ääni väristen jännityksestä. Mutta hän ei päästänyt minua. Hän seurasi minua, uhkaili minua. Hän vei minulta Leon. Hän sanoi, että en näkisi poikaani koskaan, ellen tekisi, mitä hän käski. Kyle tunsi vihan kiehuvan sisällään. Hän tiesi, että Victor oli kykenevä moneen, mutta tehdä niin naiselle ja hänen lapselleen. Se oli hänen ymmärryksensä rajojen ulkopuolella. Hän puristi ohjauspyörää tiukasti. Hän lupasi minulle, että jos olisin tottelevainen, hän palauttaisi Leon minulle. Evelyn vaikeni, hänen hartiansa vapisivat. Tein kaiken, mitä hän käski, ja hän palautti Leon, mutta ei jättänyt minua rauhaan. Kyle kääntyi päätietä. Nyt hän tiesi, mitä tehdä. Hän ei voinut vain jättää tätä asiaa sikseen. Hänen piti auttaa Evelyniä ja Leoa, ja hänen piti rangaista Victorin kaikesta, mitä tämä oli tehnyt. Menemme Lontooseen, sanoi Kyle. Minulla on avustaja, Daniel. Hän huolehtii sinusta ja Leosta, ja sitten hoidan Victorin. Evelyn ei vastannut mitään. Hän vain painautui tiukemmin tuoliinsa, ikään kuin yrittäen sulautua siihen. Pelko ei vieläkään jättänyt häntä, mutta nyt siinä oli myös kipinä toivoa. Hän uskoi tähän tuntemattomaan mieheen, joka näytti olevan taivaan lähettämä. Hän ei tiennyt, että mies oli miljardööri. Hän näki hänessä vain ihmisen, joka oli valmis auttamaan häntä vaatimatta mitään vastineeksi. Kyle katsoi tietä, ja hänen ajatuksensa olivat kiinni vain yhdessä asiassa. Viktor Petrov. Nimi, joka oli kerran ollut vain kilpailijan nimi, oli nyt tullut pahuuden symboliksi. Hän tiesi, että se ei tulisi olemaan helppoa, mutta hän oli valmis taisteluun. Hän oli valmis tekemään mitä tahansa suojellakseen näitä kahta. Hän ei voinut jättää heitä pulaan. Kyle ajoi penthouse-asuntoonsa Lontoon laitamilla, missä kaupungin valot eivät olleet niin kirkkaat ja häiritsevät. Hän ei halunnut palata keskustaan, kultaiseen häkkiinsä. Nyt tämä paikka tuntui hänestä vieraalta, tyhjältä. Hän pysäköi auton ja kääntyi Evelynin puoleen, joka istui yhä liikkumatta. Olemme perillä, sanoi Kyle. Sinun täytyy levätä. Soitan avustajalleni. Hän auttaa sinua ja Leoa. Evelyn nyökkäsi hitaasti, mutta ei tehnyt mitään liikettä poistua autosta. Hän katsoi valtavaa rakennusta, joka kohoili heidän yläpuolellaan, silmissään epäluuloa ja pelkoa. En voi mennä sinne, hän kuiskasi. Siellä on liikaa ihmisiä. Hän voi olla siellä. Kyle tajusi, että Evelynin paranoia ei ollut laantunut. Hän tiesi, että Evelynin tilassa hän ei pystynyt ajattelemaan järkevästi. Hänen piti saada Evelyn vakuuttuneeksi. Evelyn, kuuntele minua, Kyle sanoi. Tämä on turvallinen paikka. Täällä ei ole ketään muuta kuin minä ja avustajani. Lupaan, että kukaan ei saa tietää, että olet täällä. Hän nousi autosta ja avasi oven Evelynille. Evelyn nousi vastahakoisesti ulos, pitäen kiinni laukustaan, kuin se olisi ainoa asia, joka yhdisti hänet todellisuuteen. Kyle herätti varovasti Leon, otti hänet syliinsä ja vei heidät hissille. Saavuttuaan oikealle kerrokselle, Kyle vei heidät asuntoonsa. Evelyn jäi seisomaan kynnykselle, hämmästyneenä ympäröivästä ylellisyydestä. Hänen katseensa harhaili kristallikruunuissa, marmorilattioissa ja maalauksissa, jotka olivat arvokkaita. Onko tämä teidän kotinne? Hän kuiskasi, äänessään epäuskoa. Kyllä, Kyle vastasi. Tulkaa sisään. Teidän täytyy lämmetä ja syödä. Hän auttoi Evelyniä riisumaan märän takin ja vei hänet olohuoneeseen. Hän istutti Evelynin suurelle pehmeälle sohvalle ja peitti hänet lämpimällä vilteellä. Leo, vielä uninen, istui Evelynin sylissä halaten pehmoleluaan. Kyle jätti heidät ja meni huoneeseensa soittamaan avustajalleen Danielille. Daniel, Kyle sanoi, kun tämä vastasi puhelimeen. Sinun täytyy tulla tänne heti. Kyle, onko jotain tapahtunut? Danielin ääni oli huolestunut. Hän ei ollut koskaan soittanut niin myöhään. Kyllä, vastasi Kyle. Tule tänne. Selitän kaiken, kun olet täällä. Ja Daniel,
Ole varovainen. Kukaan ei saa tietää, että olet tulossa luokseni. Daniel, joka oli tottunut pomonsa outoihin pyyntöihin, ei esittänyt turhia kysymyksiä. Tulen 15 minuutin kuluttua, hän sanoi ja laski luurin. Kyle palasi olohuoneeseen. Evelyn istui yhä sohvalla, katseensa suunnattuna tyhjyyteen. Leo nukkui hänen vieressään. Kyle istui heidän vastapäätä ja katsoi heitä hiljaa, yrittäen ymmärtää, kuinka nämä kaksi olivat muuttaneet hänen elämänsä muutamassa tunnissa. Hän tunsi, että se ei ollut pelkkä sattuma. Se oli jotain enemmän. Jotain, jonka piti tapahtua, jotta hän vihdoin ymmärtäisi, mitä todellinen elämä on. 15 minuutin kuluttua ovi avautui ja Daniel ilmestyi kynnykselle. Hän oli pitkä, laiha mies, jolla oli älykäs, tarkka katse. Hän oli aina ollut Kylen rinnalla auttamassa tätä hallitsemaan valtavaa imperiumiaan. Mutta nyt hän ei ollut vain avustaja. Hän oli ystävä. Kyle, mitä on tapahtunut? Daniel kysyi, kun hänen katseensa osui sohvalla istuviin Evelyniin ja Leoon. Hänen silmänsä laajenivat yllätyksestä. Daniel, tässä ovat Evelyn ja Leo, Kyle sanoi. Löysimme heidät kylästä. Evelyn, hän on Viktor Petrovin entinen vaimo. Daniel jäi paikoilleen. Hän tiesi, että Viktor Petrov oli yksi vaikutusvaltaisimmista ihmisistä heidän maailmassaan. Hän ei voinut uskoa, että Kyle, hänen pomonsa, oli sekaantunut tällaiseen asiaan. Mitä? Hän kuiskasi. Kyle, mitä olet tehnyt? Tein sen, mitä minun piti tehdä, Kyle vastasi. Autoin heitä. Ja nyt sinä autat minua? Daniel nyökkäsi hitaasti, katseensa kiinnittyneenä Evelyniin. Hän näki pelon tämän silmissä. Hän ymmärsi, että Kyle ei ollut liioitellut. Tämä nainen oli todella vaarassa. Mitä minun pitää tehdä? Kysyi Daniel. Ota selvää kaikesta Viktor Petrovista, sanoi Kyle. Kaikesta, mitä löydät. Hänen tileistään, yhteyksistään, menneisyydestään. Haluan tietää kaiken. Ja vielä yksi asia. Etsi Evelynille ja Leolle turvallinen paikka. Paikka, josta kukaan ei löydä heitä. Daniel nyökkäsi. Hän tiesi, että se ei olisi helppoa, mutta hän oli valmis auttamaan ystäväänsä. Hän ymmärsi, että Kyle, joka oli aina ollut kylmä ja etäinen, oli vihdoin löytänyt jotain, mikä oli hänelle todella tärkeää. Hän näki pomonsa silmissä jotain uutta, jotain elävää, mitä hän ei ollut ennen nähnyt. Daniel ei tuhlannut aikaa. Seuraavan päivän aamun hän vietti tietokoneen ääressä, uppoutuneena verkkoon. Hän käytti kaikkia yhteyksiään ja resurssejaan kerätäkseen tietoa Viktor Petrovista. Kuten aina, hän toimi järjestelmällisesti ja tehokkaasti. Hän tiesi, että pomonsa ei vitsaillut. Kylin ilme oli vakavampi kuin koskaan, kun hän lausui Viktor Petrovin nimen. Daniel ymmärsi, että panokset olivat korkeat ja he eivät voineet sallia itselleen virheitä. Kyle vietti aamun asunnossaan. Hän valmisti aamiaisen Evelynille ja Leolle, ja tämä yksinkertainen, arkinen teko yllätti hänet itseäänkin. Hän, joka ei ollut koskaan koskenut mihinkään muuhun kuin samppanjalaseihin ja kynisiin sopimusten allekirjoittamista varten, seisoi nyt liesin ääressä paistaen leipää ja munia. Leo söi ahneesti, ja Evelyn, vaikka oli varuillaan, rentoutui kuitenkin hieman. Hän kertoi Kylelle, kuinka Viktor oli riistänyt häneltä kaiken, kodin, ystävät, maineen. Viktor oli käyttänyt suhteitaan mustamaalata Evelynin maineen, esittämällä hänet henkisesti epävakaana ja vaarallisena omalle pojalleen. Hän oli suunnitellut kaiken, Evelyn sanoi hiljaa, katseensa suunnattuna tyhjyyteen. Hän sai aikaan, että kukaan ei uskonut minua. Hän jopa pakotti minut allekirjoittamaan asiakirjat, joissa luovuin Leosta. Hän sanoi, että jos en tekisi sitä, hän tekisi jotain Leolle. Kyle kuunteli hänen tarinaansa, ja viha kasvoi hänessä. Hän ei ollut koskaan kuullut niin armottomasta vallankäytöstä. Hän oli nähnyt ihmisten käyttävän rahaa tavoitteidensa saavuttamiseen, mutta tuhoamaan jonkun elämän, murtamaan ihmisen,
se oli liikaa. Muutamaa tuntia myöhemmin Daniel saapui mukanaan kansio täynnä asiakirjoja. Hänen kasvonsa olivat kalpeat ja silmissä näkyi raivo. Hän ei ollut vain Kylen avustaja, hän oli hänen ystävänsä, eikä hän voinut vain katsoa sivusta, mitä oli tapahtunut. Tässä Kyle, Daniel sanoi ojentaen hänelle kansion. Kaikki, mitä onnistuin löytämään. Kyle otti kansion ja alkoi lukea. Asiakirjat vahvistivat Evelinin sanat. Viktor Petrov oli käyttänyt tilejään ja fiktiivisiä yrityksiä siirtääkseen suurimman osan varoistaan tuntemattomiin rahastoihin, jättäen Evelinin tyhjin käsin. Hän käytti yhteyksiään poliisiin ja tuomioistuimiin peitelläkseen pahoinpitelytapauksen esittämällä sen onnettomuudeksi. Hän jopa lahjoi lääkärin, jotta tämä diagnosoi Evelinin mielenterveyshäiriöksi. Hän on hirviö, Kyle kuiskasi. Eikä siinä vielä kaikki, sanoi Daniel. Löysin jotain muuta. Luulen, että se voi liittyä tapahtuneeseen. Hän otti kansiosta valokuvan. Siinä oli Evelyn. Mutta hänellä oli yllään elegantti mekko, ja hänen vieressään seisoi mies, jota Kyle ei ollut koskaan ennen nähnyt. Mies oli nuori, komea, ja hänen katseensa oli täynnä rakkautta ja ihailua. Kuka tämä on? Kyle kysyi. Tämä on Richard Hunt, Daniel vastasi. Nuori ja lahjakas arkkitehti. Hän oli Evelynin työpari. He työskentelivät yhdessä yhden projektin parissa. Muutama vuosi sitten Kyle tarkasteli valokuvaa tarkasti. Evelyn oli siinä aivan erilainen. Hän oli onnellinen, eloisa. Kyle katsoi Leoa, joka leikki nyt lelulla autolla, ja tajusi, että tämä mies oli Leon isä. Onko hän Leon isä? Kyle kysyi. Hänen äänensä oli tuskin kuultavissa. Daniel nyökkäsi. Kyllä. Mutta Viktor Petrov sai Richardin katoamaan. Hän käytti suhteitaan lavastaakseen Richardin syylliseksi kavallukseen. Richard joutui pakenemaan maasta. Kukaan ei tiedä, missä hän on nyt. Kylen viha muuttui raivoksi. Hän ymmärsi, että Viktor Petrov ei ollut vain riistänyt Evelyniltä hänen omaisuuttaan. Hän oli riistänyt häneltä kaiken, mikä hänelle oli rakasta. Hänen uransa, rakkautensa, onnellisuutensa. Ja hän oli tehnyt sen, koska halusi Evelynin kuuluvan vain hänelle. Me löydämme hänet, Kyle sanoi hiljaa, mutta päättäväisesti. Me löydämme Richardin. Daniel nyökkäsi. Hän tiesi, että Kyle otti asian kunnia-asiaksi. Kyle ei halunnut vain auttaa Evelynia. Hän halusi palauttaa oikeudenmukaisuuden. Hän halusi rangaista miestä, joka oli tuhonnut viattomien ihmisten elämän. Ja hän oli valmis auttamaan häntä siinä, tapahtui mitä tahansa. Kyle ja Daniel istuivat toimistossa, joka sijaitsi penthousen työhuoneeksi tarkoitetussa siivessä. Daniel levitti pöydälle tulosteita, kaavioita ja valokuvia. Kyle katsoi niitä ja tunsi, kuinka hänen liiketoiminnassa tavallisesti vallitseva kylmäpäisyytensä vaihtui hitaasti syvään henkilökohtaiseen kostonhaluun. Hän ei voinut sallia Viktor Petrovin jäävän rankaisematta. Löysin hänet, sanoi Daniel osoittaen yhtä valokuvista. Richard Hunt, Leon isä. Kun Viktor lavasti hänet, Richard pakeni Argentiinaan. Hän asuu Buenos Airesissa ja työskentelee arkkitehtina toisella nimellä. Hän uskoo edelleen, että Evelyn jätti hänet rahan takia. Kyle puristi nyrkkejään. Kuinka armottomasti Viktor oli käyttänyt ja pettänyt nämä ihmiset. Hän ymmärsi, että tarina oli paljon syvällisempi kuin hän oli voinut kuvitella. Viktor ei vain riistänyt Evelyniltä kaikkea, hän tuhosi hänen elämänsä, rakkautensa ja uskonsa ihmisiin. Meidän on löydettävä hänet ja kerrottava kaikki, sanoi Kyle. Ja sitten palautamme Evelynille ja Leolle heidän isänsä. Se ei tule olemaan helppoa, vastusti Daniel. Viktor on erittäin vaikutusvaltainen mies. Hän voi olla vaarallinen, tiedän, vastasi Kyle. Mutta en voi vain jättää tätä sikseen. En voi antaa näiden ihmisten kärsiä Viktorin kaltaisen hirviön takia. Hän otti puhelimen ja valitsi yksityiskoneensa numeron. Hän oli valmis lentämään Argentiinaan.
valmis tekemään mitä tahansa korjatakseen Victorin aiheuttaman vahingon. Evelyn istui sillä välin olohuoneessa. Hän ei saanut unta. Hänen mielensä oli täynnä muistoja menneisyydestä ja pelkoa tulevaisuudesta. Hän ei voinut uskoa, että tämä mies, Kyle, teki niin paljon hänen puolestaan. Hän ei tiennyt, kuka mies oli, eikä ymmärtänyt, miksi tämä auttoi häntä niin paljon. Hän oli valmis lähtemään milloin tahansa, mutta jokin piti hänet miehen luona. Sillä hetkellä Kyle astui olohuoneeseen. Hän näki Evelynin huolestuneen ilmeen ja istui hänen viereensä. Lähdemme pian, sanoi Kyle. Evelyn säpsähti. Minne? Hän kysyi. Argentiinaan, vastasi Kyle. Etsimme Richardin, etsimme lapsesi isän. Evelynin silmät täyttyivät kyynelistä. Hän ei pystynyt sanomaan sanaakaan. Hän vain katsoi Kylea uskomatta korviaan. Tämä mies, jonka hän oli tuntenut vain muutaman tunnin, oli valmis matkustamaan puolen maapallon halki auttaakseen häntä. Miksi te, hän kuiskasi. Miksi teette tämän? Koska se on oikein, Evelyn, Kyle vastasi. Koska näin ei pitäisi olla. Kenenkään ei pitäisi kärsiä näin. Hän otti Evelynin käden, ja Evelyn tunsi kaipaamansa lämpöä. Hän ymmärsi, että tämä mies ei vain auttanut häntä. Hän yritti pelastaa hänet. Pelastaa hänet pelosta, kivusta, menneisyydestä. En tiedä, miten voisin kiittää teitä, hän sanoi. Ei tarvitse kiittää, vastasi Kyle. Pysy vain turvassa, se on tärkeintä, Evelyn nyökkäsi. Hän tunsi vihdoin, että painajainen oli päättymässä. Hän ei tiennyt, mitä tulevaisuus toisi tullessaan, mutta hän oli valmis siihen. Hän oli valmis uuteen elämään, uuteen toivoon, jonka tämä mies oli antanut hänelle. Kylin yksityiskone leikkasi helposti pilviä. Ikkunan ulkopuolella avautui loputon valtameri ja sisällä vallitsi poikkeuksellisen rauhallinen ilmapiiri. Leolle tämä oli ensimmäinen lentomatka, ja hän katseli lumoutuneena pilviä ikkunasta. Hänen nenänsä kosketti melkein lasia, ja hänen kätensä ojentui eteenpäin, ikään kuin hän haluaisi koskettaa taivaalla leijuvia valkoisia torneja. Pojan vastapäätä istui Kyle, joka hymyili tahattomasti vastineeksi lapsen innostuneelle ilmeelle. Tällainen aito ilo oli hänelle jotain uutta, harvinainen lahja, jota ei voi ostaa. Kylen vieressä Evelyn tunsi olonsa kireäksi. Toisin kuin poikansa, joka oli innoissaan lennosta, hän ei vieläkään voinut hyväksyä sitä, että hänen kohtalonsa oli muuttunut täysin muutamassa tunnissa. Vain muutama tunti sitten hän oli koditon ja peloissaan, ja nyt hän lensi yksityiskoneella Argentiinaan etsimään lapsensa isää. Hän katsoi Kylea ja ei voinut ymmärtää, kuka tämä oikeasti oli. Kyle oli niin salaperäinen, niin voimakas, mutta samalla niin ystävällinen. Haluatko todella auttaa minua? Hän kysyi hiljaa, kun Leo lopulta nukahti hänen sylissään. Kyllä, Kyle vastasi. En voi antaa Victorin kohdella sinua ja Leoa näin. Mutta miksi? Hän kysyi. Et edes tunne minua. En tiedä, Kyle vastasi. Ehkä siksi, että olen kyllästynyt omaan elämääni. Olen kyllästynyt rahaan, valtaan, kaikkeen mitä minulla on. Halusin vain tehdä jotain todellista. Jotain, jolla on merkitystä. Evelyn katsoi häntä yrittäen ymmärtää hänen sanojaan. Hän ei ollut koskaan ajatellut, että rikas ihminen voisi olla onneton. Hän oli aina uskonut, että raha on avain onneen. Mutta Kyle, joka istui hänen vastapäätään, oli elävä todiste päinvastaisesta. Raha ei ole kaikki, Evelyn, sanoi Kyle, ikään kuin lukenut hänen ajatuksensa. Se voi tuoda mukavuutta, mutta se ei voi tuoda onnea. Onni, se on sisällä. Evelyn ei tiennyt mitä vastata. Hän vain katsoi häntä, ja hänen silmissään näkyi jotain, mitä Kyle ei ollut ennen nähnyt. Luottamus. Hän luotti häneen. Ja se tunne oli Kylelle paljon arvokkaampi kuin mikään raha. Hän ymmärsi, että nyt hän ei voinut perääntyä. Hänen piti viedä tämä asia loppuun asti. Hänen piti auttaa tätä naista
ja hänen lastaan löytämään onnensa. Sillä välin Lontoossa Daniel työskenteli väsymättä. Hän oli valvonut koko yön keräämässä tietoa Viktor Petrovista. Hän tiesi, että Viktor tulisi etsimään Evelyniä ja hänen piti olla askeleen edellä. Hän löysi Viktorin pankkitilit, offshore-yhtiöt ja kiinteistöt. Hän löysi kaiken, mitä tarvitsi pelinsä aloittamiseen. Hän oli valmis taisteluun. Hän tiesi, että Viktor ei jäisi vain odottamaan. Hän ryhtyisi toimeen. Hän etsisi heitä, ja Danielin piti olla valmis siihen. Daniel otti puhelimen ja soitti ystävälleen, joka työskenteli poliisissa. Tarvitsen palveluksen, sanoi Daniel. Sinun täytyy auttaa minua löytämään jotain. Jotain Viktor Petrovista. Hänen ystävänsä, joka oli tottunut Danielin tällaisiin pyyntöihin, suostui auttamaan häntä. Daniel tiesi, että se oli riskialtista, mutta hän oli valmis tekemään mitä tahansa suojellakseen pomoaan ja uusia ystäviään. Hän ei voinut antaa Viktorille voittoa. Ei nyt. Ei kaiken sen jälkeen, mitä oli tapahtunut. Viktor Petrov istui ylellisessä toimistossaan, joka sijaitsi yhden Lontoon korkeimpien rakennusten huipulla. Panoraamaikkunoista avautui upea näkymä kaupunkiin, mutta tänään hän ei huomannut sen kauneutta. Hänen silmissään leimahti raivo. Hänen avustajansa, jonka hän oli lähettänyt etsimään Evelyniä, palasi tyhjin käsin. Nainen ja hänen poikansa olivat kadonneet kuin ilmaan liuenneet. Se ei ollut vain sietämätöntä. Se oli henkilökohtainen loukkaus hänen valtaansa, hänen hallintaansa, hänen moitteetonta järjestelmäänsä kohtaan. Oletko varma? Kysyi Viktor. Hänen äänensä oli kylmä kuin jää, mutta siinä oli niin paljon raivoa, että avustaja värähti tahattomasti. Oletko etsinyt kaikkialta, jokaisesta nurkasta, jokaisesta talosta? Kyllä, sir, avustaja vastasi, kädet täristen. Olemme etsineet koko kylän, ei jälkiä, aivan kuin heitä ei olisi ollutkaan siellä. Kukaan ei ole nähnyt mitään. He ovat vain kadonneet. Viktor puristi nyrkkiään, hänen rystysensä valkenivat. Hän ei voinut uskoa sitä. Hän oli varma, että Evelyn ei olisi paennut minnekään. Hän oli liian peloissaan tehdäkseen niin, mutta hän oli paennut. Ja se tarkoitti, että hänellä oli avustaja. Se tarkoitti, että joku oli uskaltanut haastaa hänet, joku oli uskaltanut tunkeutua hänen henkilökohtaiseen tilaansa, hänen peliinsä. Haluan tietää, kuka häntä auttoi, sanoi Viktor, silmät raivoa täynnä. Haluan, että löydätte kaikki, jotka olivat siinä kylässä. Haluan, että löydätte auton, jolla he lähtivät. Haluan tietää kaiken. Haluan, että löydätte heidät, avustaja nyökkäsi ja poistui nopeasti toimistosta. Hän tiesi, että jos hän ei noudata Viktorin käskyä, hänen henkensä on vaarassa. Viktor ei antanut anteeksi virheitä. Hän oli haita liikemaailmassa, ja nyt hänestä oli tullut haita myös henkilökohtaisissa suhteissa. Hän oli valmis tekemään mitä tahansa saadakseen takaisin sen, mikä hänen mielestään kuului hänelle oikeudenmukaisesti. Sillä välin kylän yksityiskoneessa elämä jatkui tavalliseen tapaan. Kone leikkasi helposti pilviä ja ikkunan takana avautui loputon, tyyni valtameri. Sisällä vallitsi poikkeuksellisen rauhallinen ja kodikas ilmapiiri. Leo, joka lensi ensimmäistä kertaa elämässään lentokoneella, ei voinut irrottaa katsettaan ikkunasta. Hän painoi kasvonsa lasia vasten ja osoitti pikkusormellaan pilviä, jotka muistuttivat häntä ilmakasteleista, joista äiti oli kerran lukenut hänelle. Kyle istui hänen vastapäätä ja tarkkaili hänen iloista ilmeään. Hän ei ollut koskaan ennen nähnyt niin vilpitöntä, aitoa iloa. Tämä ilo tuntui täyttävän hänetkin, syrjäyttäen tyhjyyden ja välinpitämättömyyden, jotka olivat niin kauan olleet hänen seuralaisiaan. Evelyn istui Kylen vieressä. Hän oli edelleen jännittynyt, mutta ei enää niin kuin aiemmin. Hän tunsi vihdoin olevansa turvassa. Hän istui Kylen vieressä, joka luki Leolle kirjaa, ja katseli heitä. Kyle oli niin kiltti,
niin kärsivällinen Leon kanssa. Hän ei ollut kuin Victor. Hän oli aivan erilainen. Evelyn tunsi voivansa luottaa häneen. Luottamus oli hauras kuin lasi, mutta se oli olemassa, ja se oli Evelynille tärkeintä. Kyle, Evelyn ja Leo laskeutuivat Buenos Airesiin, kun kaupunkiin oli jo laskeutunut hämärä. Ilma oli täällä aivan erilainen, lämmin ja kostea, täynnä trooppisten kukkien tuoksuja ja kaukaisen musiikin ääniä. Kyle, joka oli tottunut moitteettomaan organisointiin, oli jo etukäteen huolehtinut siitä, että heidät otettaisiin vastaan. Lähtöaulassa heitä odotti kuljettaja, jolla oli kyltti, jossa luki Andersen. Evelyn, joka oli tottunut piiloutumaan ja olemaan varuillaan, jäi paikoilleen nähdessään, kuinka helposti Kyle liikkui tässä valtavassa kaupungissa. Hän tunsi olevansa eksyksissä, mutta Kylen käsi, joka lepää varovasti hänen olkapäällään, rauhoitti häntä. Leo, joka oli väsynyt lentomatkan jälkeen, nukahti Evelynin sylissä, puristaen uskollista pehmoleluystäväänsä. Kyle vei heidät autolle. Se ei ollut samanlainen kuin hänen oma limusiininsa, mutta riittävän suuri ja mukava. Hän istutti Evelynin ja Leon takapenkille ja istui heidän viereensä. Kuljettaja käynnisti auton ja ajoi tielle. Minne olemme menossa? Kysyi Evelyn. Hänen äänensä oli heikko ja epävarma. Hotelliin, vastasi Kyle. Meidän täytyy levätä vähän. Huomenna löydämme hänet. Evelyn ei vastannut. Hän vain painautui Leon vasten, yrittäen ymmärtää, että kaikki tämä todella tapahtui. Samaan aikaan Lontoossa Daniel sai viestin poliisikaveriltaan. Hän avasi sen, ja hänen silmänsä laajenivat shokista. Saamansa tieto ei ollut vain kompromettoivaa, se oli kauhistuttavaa. Kävi ilmi, että Victor Petrov ei ollut vain lavastanut Richard Huntia. Hän oli käyttänyt häntä hyväkseen rahanpesuun liittyvissä juonissaan. Victor oli peitellyt rikollista toimintaansa hyväntekeväisyysjärjestöjen avulla, ja Richard oli tahattomasti joutunut osalliseksi tähän pimeään juoneen. Mutta se ei ollut vielä kaikki. Raportissa todettiin, että Richard Hunt oli julistettu kuolleeksi. Daniel ei voinut uskoa silmiään. Hän luki asiakirjan uudestaan ja uudestaan, mutta tulos oli sama. Victor Petrov ei ollut vain paennut oikeutta. Hän oli lavastanut oman kuolemansa. Se tarkoitti, että Richard, Leon isä, oli elossa ja terve. Mutta hän luuli, että Evelyn oli kuollut, ja Evelyn luuli, että hän oli paennut. Ja se kaikki oli osa Victorin ilkeää suunnitelmaa pitää Evelyn lähellä, jotta hän voisi riistää Evelyniltä ainoan asian, joka oli hänelle rakas. Daniel tarttui puhelimeen ja soitti Kylen numeroon. Hänen oli kerrottava totuus ennen kuin oli liian myöhäistä. Puhelu soi keskellä yötä, katkaisten hiljaisuuden Buenos Airesin hotellihuoneessa. Kyle, joka nukkui kevyesti, heräsi heti ja tarttui puhelimeen, yrittäen olla herättämättä Evelyniä ja Leoa. Näytöllä näkyi Danielin numero. Daniel, mitä on tapahtunut? Kyle kuiskasi. Hänen äänensä oli jännittynyt. Hän tiesi, että Daniel ei olisi soittanut hänelle ilman syytä. Kyle, Danielin ääni oli kiihtynyt. Minulla on uutisia. Löysin jotain Richardista. En tiedä, miten kertoisin tämän sinulle, mutta hän on elossa. Kyle jäi paikoilleen, hänen sydämensä hyppäsi. Hän ei voinut uskoa kuulemaansa. Hän oli luullut, että Richard oli vain karannut, mutta lavastaa oma kuolemansa. Se oli liian julmaa jopa Victorille. Oletko varma? Kyle kysyi. Oletko varma, että se ei ole virhe? Tarkistin kaikki lähteet, vastasi Daniel. Hän lavasti kuolemansa muutama vuosi sitten. Hän luuli, että Evelyn oli kuollut, ja Evelyn luuli, että hän oli karannut. Se oli osa Victorin suunnitelmaa pitää Evelyn hallussaan. Hän halusi Evelynin luulevan, että hän oli yksin ja puolustuskyvytön. Kylen viha muuttui raivoksi. Hän puristi puhelinta kädessään niin kovasti, että se tuntui murtuvan. Kuinka ihminen voi olla niin julma?
Kuinka hän voi leikkiä toisten ihmisten elämillä kuin leluilla? Hyvä on, sanoi Kyle. Hienoa, Daniel. Nyt tiedän, mitä tehdä. Hän laski kuulokkeen ja pani puhelimen pöydälle. Hän katsoi nukkuvia Evelyniä ja Leoa, ja hänen sydämensä täyttyi hellyydestä. Hän ei voinut antaa heidän kärsiä enää. Hänen piti löytää Richard ja palauttaa heille isänsä. Hänen piti yhdistää tämä perhe. Kyle meni parvekkeelle miettimään. Hän ei voinut vain mennä Richardin luo ja kertoa hänelle totuuden. Hän ei voinut vain sanoa, hei, poikasi ja ex-vaimosi ovat elossa ja he ovat täällä. Hänen piti olla varovainen. Hänen piti varmistaa, että Richard uskoisi häntä. Tuolloin Kyle ymmärsi, että kyse ei ollut vain kostosta. Se oli jotain enemmän, se oli sovitus. Sovitus kaikista niistä vuosista, jolloin hän oli ollut välinpitämätön, jolloin hän oli ollut välinpitämätön. Hän ymmärsi, että raha ja valta, joita hänellä oli, eivät olleet tarkoitettu kalliiden tavaroiden ostamiseen. Ne olivat tarkoitettu ihmisten auttamiseen, hyvien tekojen tekemiseen. Hän palasi huoneeseen ja istui Evelynin viereen. Hän katseli hänen nukkuvaa kasvojaan ja hänen sydämensä täyttyi lämmöllä. Hän ei tiennyt, mitä tapahtuisi, kun Evelyn saisi tietää totuuden, mutta hän oli valmis kaikkeen. Hän oli valmis Evelynin kyyneliin, hänen vihaansa, hänen ilonsa. Hän oli valmis jakamaan kaiken hänen kanssaan. Hän ymmärsi, ettei ollut enää yksin. Hän oli löytänyt perheensä. Ja hän oli valmis taistelemaan koko maailmaa vastaan suojellakseen sitä. Evelyn istui lentokoneen istuimella, Leo tiukasti syleilyssään. Ikkunan ulkopuolella pilvet lipuivat ohi, mutta hänen mielensä oli kaukana, menneisyydessä, jota hän ei ollut halunnut muistaa pitkään aikaan. Mutta nyt, kun Kyle oli kertonut Richardin olevan elossa, hän ei voinut olla ajattelematta häntä ja sitä, mikä yhdisti hänet Victoriin. Hän muisti, miten kaikki oli alkanut. Koulun meluisa käytävä oli täynnä nauravia ja kuiskailevia teini-ikäisiä. Tämän kaaoksen keskellä Evelyn, pitkine kastanjanruskeine hiuksineen ja säteilevine vihreine silmineen, oli todellinen kuningatar. Pojat seurasivat häntä ihastunein katsein ja tytöt yrittivät jäljitellä häntä, mutta hänen sydämensä kuului vain yhdelle, Richard Huntille, pitkälle, ujoille pojalle, jolla oli ystävälliset silmät ja joka oli ollut hänen paras ystävänsä lapsuudesta asti. Juuri 7. luokalla heidän kouluunsa tuli uusi oppilas. Hänen nimensä oli Viktor Petrov. Hän oli juro ja sulkeutunut, hiukset sekaisin ja vanhat vaatteet päällä, mikä sai hänet näyttämään epäonnistujalta. Hän oli muuttanut Venäjältä vanhempiensa kanssa. Lapset, jotka ovat luonteeltaan julmia, eivät jättäneet tilaisuutta pilkata häntä käyttämättä. Hei venäläinen, huusi yksi pojista, tule tänne. Viktor jäi paikoilleen, hänen kasvonsa punoittivat hämmennyksestä. Hän ei vastannut mitään. Etkö ymmärrä englantia? Poika jatkoi ja luokka purskahti nauruun. Evelyn, joka oli aina ollut kiltti ja myötätuntoinen, ei kestänyt sitä. Hän meni Viktorin luokse. Älä välitä heistä, hän sanoi hiljaa. He ovat vain tyhmiä. Viktor nosti ruskeat silmänsä häneen. Niissä näkyi tuska ja loukkaantuminen, mutta samalla myös ihailu. Hän ei ollut koskaan nähnyt niin kaunista tyttöä, eikä kukaan ollut koskaan puolustanut häntä. Siitä päivästä lähtien hän oli rakastunut Evelyniin. Hän katseli Evelyniä kaukaa, seurasi, kuinka tämä nauroi Richardin kanssa, kuinka he pitivät toisiaan kädestä, ja hänen sydämessään kasvoi rakkauden sijaan polttava mustasukkaisuus. Hän halusi olla Richardin paikalla, olla Evelynin rakastama, olla osa tämän maailmaa. Hän halusi, että Evelyni valitsisi hänet, ei Richardia. Eräänä päivänä, kun Evelyn ja Richard istuivat penkillä puistossa, Viktor tuli heidän luokseen. Hei Evelyn, hän sanoi epäröivällä äänellä. Hei Viktor, Evelyn vastasi. Halusitko jotain? Halusin kysyä. Haluaisitko? Hän epäröi. Haluaisitko mennä kanssani elokuviin?
Richard hymyili ja Evelyn pudisti lempeästi päätään. Anteeksi, Victor, mutta Richard ja minä olemme jo sopineet, hän sanoi. Teemme aina kaiken yhdessä. Victor katsoi heitä ja hänen silmiinsä ilmestyi viha. Hän kääntyi ympäri ja lähti, ja hänen päässään kypsyi suunnitelma. Hänestä tulisi varmasti menestyvä ja hän kostaisi. Hän tekisi kaikkensa, jotta Evelyn ymmärtäisi tehneensä virheen valitsemalla Richardin, eikä häntä. Vuosia kului. Victorista tuli, kuten hän oli itselleen luvannut, uskomattoman menestyvä. Hän teki uran finanssimaailmassa, perusti oman yrityksen ja tuli yhdeksi maailman vaikutusvaltaisimmista ihmisistä. Hän ei koskaan unohtanut Evelynia ja Richardia. Hän seurasi heitä kaukaa ja tiesi heidän jokaisesta askeleestaan. Hän tiesi, että he olivat menneet naimisiin ja saaneet pojan Leon. Se vain vahvisti hänen vihaansa ja kostonhaluaan. Victor käytti rahaansa ja suhteitaan tuhotakseen heidän elämänsä. Hän lavasti Richardin syylliseksi kavallukseen ja pakotti hänet pakenemaan maasta. Sitten hän käytti hyväkseen Evelynin epätoivoa ja tarjosi hänelle apuaan. Hän lupasi auttaa Evelynia löytämään Richardin, mutta vain jos Evelyn tekisi kaiken, mitä hän käskisi. Epätoivoinen Evelyn suostui, mutta Victor petti hänet. Hän ei aikonut auttaa häntä. Hän halusi Evelynin pysyvän lähellä. Kyle ohjasi heidät autoon. Auto oli erilainen kuin hänen tavallinen limusiininsa, mutta se oli silti tilava ja mukava. Evelyn ja Leo istuivat takapenkille ja Kyle istui heidän viereensä. Kuljettaja käynnisti moottorin ja ajoi tielle. Minne olemme menossa? Evelyn kysyi hiljaa. Hänen äänensä kuulosti hauraalta ja epävarmalta. Menemme hänen luokseen, Kyle vastasi. Tiedän, ettet usko, mutta löysin hänet. Daniel selvitti, että Victor lavasti hänen kuolemansa. Hän on elossa, Evelyn. Evelyn jäi liikkumatta. Hän ei voinut uskoa kuulemaansa. Hän oli aina luullut, että Richard oli karannut, että hän oli jättänyt Evelynin. Ja nyt, kun hän sai tietää, että Richard oli elossa, hänen sydämensä hakkasi niin voimakkaasti, että hänestä tuntui siltä, että se oli hyppäämäisillään ulos rinnasta. En tiedä, hän kuiskasi. Minua pelottaa. Entä jos se ei ole hän? Se on hän, Kyle vastasi. Hän elää nimellä Luis Santiago. Tiedän hänen osoitteensa. Evelyn vaikeni. Hän puristi Leoa tiukasti itseään vasten, ikään kuin yrittäen vakuuttaa itselleen, että kaikki tämä oli totta. Muutaman minuutin kuluttua auto pysähtyi pienen, trooppisten kasvien ympäröimän talon edessä. Kyle nousi autosta ja avasi Evelynille oven. Evelyn astui ulos ja hänen sydämensä alkoi lyödä entistä kovemmin. Hän katsoi taloa, joka näytti niin rauhalliselta ja hiljaiselta. Hän ei voinut uskoa, että hänen Richardinsa asui täällä, tässä kaukaisessa kaupungissa. Kyle meni ovelle ja soitti ovikelloa. Muutaman sekunnin kuluttua ovi avautui ja mies ilmestyi kynnykselle. Hänen hiuksensa olivat harmaat ja kasvoillaan oli ryppyjä, mutta hänen silmänsä, hänen hyvät, lämpimät silmänsä, olivat samat kuin silloin, kun he olivat nuoria. Se oli Richard. Evelyn ei voinut uskoa silmiään. Hän katsoi miestä ja hänen silmiinsä nousi kyyneleitä. Hän ryntäsi miehen luo ja halasi häntä, kädet vapisten jännityksestä. Richard, hän kuiskasi. Se olen minä, Evelyn. Richard jäi paikoilleen. Hänen silmänsä laajenivat yllättyneinä. Hän ei voinut uskoa, että Evelyn oli täällä. Hän oli aina luullut, että Evelyn oli kuollut. Hän halasi Evelynia ja he seisoivat syleilemässä toisiaan sanomatta sanaakaan. He vain nauttivat hetkestä, joka tuntui olevan ikuisuuden päässä. Richard painoi Evelynia itseään vasten, hänen kätensä vapisivat. Hän ei voinut uskoa, että Evelyn oli täällä, elossa, hänen syleilyssään. Hän oli luullut menettäneensä Evelynin ikuisesti, että Evelyn oli kuollut. Ja nyt Evelyn seisoi hänen edessään, hänen Evelyn, yhtä kaunis ja rakas kuin vuosia sitten.
Kyyneleet valuivat hänen poskilleen. Hän ei löytänyt sanoja ilmaistakseen kaikkia tunteitaan. Hän vain piti häntä sylissään, puristi häntä niin tiukasti, kuin pelkäisi hänen katoavan taas. Evelyn, joka oli niin kauan elänyt pelossa, tunsi nyt olevansa täysin turvassa. Hän hengitti tutun tuoksun hänen ihostaan, tunsi hänen syleilynsä lämmön, ja kaikki hänen pelkonsa, kaikki hänen painajaisensa näyttivät kadonneen. Hän ei pystynyt puhumaan. Hän vain itki, painautuneena häntä vasten, ja kiitti Jumalaa siitä, että tämä oli palauttanut hänelle Richardin. Kyle seisoi lähellä ja katseli heitä. Hänen sydämensä, joka oli niin kauan ollut kylmä, oli nyt täynnä tunteita. Hän tunsi iloa, helpotusta ja syvää tyydytystä. Hän oli todistamassa ihmeitä, todistamassa, kuinka kaksi rakastavaa ihmistä, jotka oli erotettu toisistaan, löysivät toisensa uudelleen. Hän ymmärsi, että kaikki hänen rahansa, kaikki hänen valtansa eivät voineet ostaa tällaista onnea. Sillä hetkellä pieni Leo, joka oli nukkunut koko ajan, heräsi ja nähdessään tuntemattoman miehen, jota äitinsä halasi, huusi pelästyneenä. Äiti, hän huusi äänessään pelkoa. Kuka tämä on? Evelyn irrottautui Richardista ja kääntyi Leon puoleen. Hän otti pojan syliinsä ja hänen sydämensä supistui kivusta. Hän oli unohtanut, että Richard ei tiennyt Leosta. Leo, hän sanoi, äänensä vapisten jännityksestä, tämä on isäsi. Leo katsoi Richardia hämmästyneenä. Hän ei ollut koskaan nähnyt isäänsä. Hän oli nähnyt vain tämän valokuvan. Ja nyt isä seisoi hänen edessään. Isä, hän kuiskasi, silmät suurina hämmästyksestä. Richard, joka oli koko ajan katsellut Leoa, ymmärsi nyt, että tämä oli hänen poikansa. Hänen poikansa. Hän ei voinut uskoa sitä. Hän ojensi kätensä ja otti Leoa varovasti syliinsä. Leo katsoi häntä ja hänen silmiinsä ilmestyi luottamus. Hän halasi isäänsä ja Richard tunsi sydämensä täyttyvän rakkaudesta ja onnesta. Onko tämä meidän poikamme? Richard kysyi Evelyniltä. Evelyn nyökkäsi, silmät kyynelissä. Kyllä, hän kuiskasi. Tämä on meidän poikamme. Tuolloin Kyle tajusi, että hänen tehtävänsä oli suoritettu. Hän oli vain todistaja, joka oli auttanut näitä ihmisiä löytämään toisensa. Hän ei ollut osa heidän perhettään. Hän oli vain ohikulkija, joka sattui olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Kyle kääntyi hiljaa ympäri ja käveli autolleen, jättäen heidät kahdestaan. Hän ei halunnut häiritä heidän onneaan. Hän halusi heidän nauttivan tästä hetkestä. Kyle istui autoon ja otti puhelimensa esiin. Hänen piti soittaa Danielille ja kertoa hänelle, mitä oli tapahtunut. Ja hänen piti kertoa hänelle, että heidän piti palata Lontooseen. Että heidän piti saattaa loppuun se, mitä olivat aloittaneet. Että heidän piti rangaista Viktor Petrovia. Ja hän oli valmis taisteluun. Hän oli valmis viimeiseen taisteluun ja kostamaan kaiken, mitä Viktor oli tehnyt näille viattomille ihmisille. Kyle ei mennyt Richardin taloon. Hän istui autossaan ja katseli lämpimää valoa, joka tulvi ikkunoista. Hän näki varjoja liikkuvan sisällä, kuuli naurua ja katkelmia lauseista. He olivat onnellisia. Se oli kaikki, mitä hänen tarvitsi tietää. Hän ei ollut osa heidän maailmaansa, eikä hänen pitänyt olla. Hänen roolinsa oli päättynyt, ja nyt hänen piti palata omaan maailmaansa viimeistelemään aloittamansa. Hänen puhelimensa soi. Se oli Daniel. Kyle, Daniel sanoi, äänessä jännittyneisyyttä. Löysin hänet. Löysin Viktorin. Hän on Lontoossa. Hyvä, Kyle vastasi. Tulen pian. Hän laski kuulokkeen ja katsoi Richardin taloa. Hän tiesi, että hänen piti lähteä, mutta jokin pidätteli häntä. Hän ei halunnut jättää heitä. Hän ei halunnut palata tyhjään elämäänsä. Hän halusi jäädä tänne, tähän pieneen kaupunkiin, jossa hän ei ollut miljardööri, vaan vain ihminen, joka oli auttanut kahta ihmistä. Hän nousi autosta ja käveli ovelle. Hän soitti ovikelloa, ja muutaman sekunnin kuluttua ovi avautui. Kynnyksellä seisoi Richard,
silmät kyynelissä. Kyle, hän sanoi. En tiedä, miten kiittää sinua. Annoit minulle perheeni takaisin. Älä kiitä minua, Richard, vastasi Kyle. Tein vain sen, mitä minun piti tehdä. Pelastit meidät, sanoi Richard. Pelastit minut ja Evelynin. Olet sankarimme. Kyle ei tiennyt, mitä vastata. Hän ei ollut koskaan ollut sankari. Hän oli liikemies, joka ajatteli aina vain itseään. Minun täytyy lähteä, sanoi Kyle. Minulla on asioita hoidettavana Lontoossa. Ymmärrän, vastasi Richard. Mutta haluan sinun tietävän, että ovemme on aina avoinna sinulle. Voit aina tulla käymään. Tulet aina olemaan osa perhettämme. Kyle ei voinut pidätellä hymyään. Hän nyökkäsi ja kääntyi lähteäkseen. Hän käveli autolleen, istui rattiin ja käynnisti moottorin. Heittäen viimeisen katseen Richardin taloon, hän ajoi lentokentälle. Hän tiesi, että häntä odotti vaikea taistelu, mutta hän oli valmis siihen. Ja hän tiesi, että voitto olisi hänen. Koska nyt hän ei taistellut rahan, vaan oikeudenmukaisuuden puolesta. Aikaisin aamulla Kylen lentokone laskeutui Lontooseen. Näiden muutaman päivän aikana hänen maailmansa oli kääntynyt ylösalaisin. Hän oli lähtenyt täältä rikkaana, mutta tyhjänä ihmisenä, ja palasi tietoisena siitä, että oli löytänyt sen, mitä hänelle oli niin puuttunut, tavoitteen. Hänen henkilökohtainen kuljettajansa, joka oli tottunut pomonsa moitteettomaan ulkonäköön, huomasi yllättyneenä, että Kyle ei astunut lentokoneesta täydellisesti silitetyssä puvussa, vaan rypistyneessä takissa, päättäväinen ilme kasvoillaan. Daniel odotti jo häntä. Hän oli yllättynyt nähdessään Kylen siinä kunnossa, mutta hänen silmistään paistoi ymmärrys. Hän näki, että pomonsa oli muuttunut. Daniel, Kyle sanoi, kun he istuivat autoon. Kerro minulle kaikki mitä olet saanut selville Victorista. Daniel otti salkustaan muutaman kansion ja ojensi ne Kylelle. Hän alkoi puhua, ja hänen äänessään oli raivoa. Löysin kaiken, Kyle. Kaikki hänen offshore-tilinsä, kaikki fiktiiviset yrityksensä, kaikki hänen juonittelunsa. Hän käytti niitä rahanpesuun. Hän lahjoi tuomareita, virkamiehiä, jopa joitakin poliiseja. Hän on luonut kokonaisen rikolisimperiumin. Kyle kuunteli, ja hänen vihansa vain kasvoi. Hän näki, kuinka Victor käytti valtaansa tuhoamaan ihmisten elämiä, vahingoittamaan heidän kohtaloitaan. Hän ymmärsi, että pelkkä vankilaan laittaminen ei riitä. Hänen piti tuhota kaikki, mitä Victor oli rakentanut. Hyvä on, sanoi Kyle. Meillä on suunnitelma. Käytämme kaikkia näitä tietoja iskeäksemme hänen liiketoimintaansa. Paljastamme hänet koko maailmalle. Saamme hänet menettämään kaiken. Daniel nyökkäsi. Hän oli valmis taisteluun. Hän oli aina valmis. Mutta nyt hän taisteli paitsi rahan, myös oikeudenmukaisuuden puolesta. Hän taisteli Evelynin ja Leon puolesta. He työskentelivät yhdessä kuin hyvin toimiva koneisto, jossa jokainen osa suoritti tehtävänsä moitteettomasti. Kyle istui valtavan tammipöydän ääressä työhuoneessaan ja hyödynsi laajoja yhteyksiään finanssimaailmassa. Hän soitti puheluita, lähetti salattuja viestejä ja hänen sanansa avasivat hänelle ovia, jotka olivat suljettuja tavallisille ihmisille. Hän sai pääsyn Victorin tilinpäätöksiin, hänen offshore-tileilleen ja jopa hänen sijoitussalkkuihinsa. Hän näki, kuinka Victor siirsi valtavia summia rahaa fiktiivisten yritysten kautta ja kuinka hän pesi tulonsa verojen välttämiseksi. Daniel puolestaan työskenteli hiljaisuudessa. Hän istui tietokoneen ääressä ja hänen sormensa liukuvat nopeasti näppäimistöllä. Hän oli todellinen nero tietotekniikan maailmassa. Hän murtautui Victorin turvajärjestelmiin, pääsi käsiksi hänen sähköpostiinsa, henkilökohtaisiin tiedostoihinsa ja kirjeenvaihtoonsa. Hän löysi kompromettoivia valokuvia, asiakirjoja ja äänitallenteita, jotka todistivat Victorin olevan sekaantunut vieläkin synkempiin asioihin. Hän näki, kuinka Victor uhkasi ihmisiä, kiristi heitä ja tuhosi heidän elämänsä. He työskentelivät tauotta, unohtivat syömisen ja nukkumisen. Kyle,
joka oli aina ollut etäinen ja välinpitämätön, oli nyt täysin mukana prosessissa. Hän tunsi tekevänsä jotain oikeaa, jotain tärkeää. Hän tunsi olevansa paitsi liikemies, myös ihminen, joka taisteli oikeudenmukaisuuden puolesta. Ja sillä hetkellä, katsellessaan Danielia, joka työskenteli yhtä innokkaasti kuin hän itse, hän tajusi, ettei ollut koskaan ollut niin onnellinen elämässään. Tiedätkö, Daniel, Kyle sanoi, kun he olivat saaneet työn valmiiksi. Olen aina ajatellut, että raha on avain onneen, mutta olin väärässä. Onni on sitä, kun tekee jotain hyvää muille. Daniel hymyili. Hän näki, että Kyle oli vihdoin löytänyt tiensä. Olen iloinen, että mä olisin ymmärtänyt sen, Kyle. Seuraavana aamuna Viktor Petrovin maailma romahti. Sanomalehdet julkaisivat otsikoita, joissa häntä syytettiin talouspetoksista. Hänen tilinsä jäädytettiin, hänen yrityksensä suljettiin, hänen maineensa tuhoutui. Hänen julistettiin etsintäkuulutetuksi. Viktor Petrov istui kattohuoneistossaan ja katseli kaupunkia, jota hän oli kerran pitänyt omana. Hänen kasvonsa olivat kalpeat ja hänen silmissään oli raivoa ja vihaa. Hän oli menettänyt kaiken. Imperiumi, jota hän oli rakentanut vuosien ajan, romahti yhdessä päivässä. Hänen tilinsä jäädytettiin, hänen yrityksensä suljettiin ja hänen nimensä tuli synonyymiksi petturuudelle ja petokselle. Hän tiesi, että se oli Kyle Andersonin tekosia. Hän tarttui puhelimeen ja soitti Calelle. Hän ei tiennyt, mitä sanoa. Hän halusi vain kuulla Calein äänen. Hän halusi tietää, miksi Cale oli tehnyt niin. Kyle, Viktor sanoi, äänensä väristen. Sinä voitit. Sinä veit minulta kaiken. En vienyt sinulta mitään, Viktor. Kyle vastasi rauhallisella ja vakaalla äänellä. Sinä itse menetit kaiken. Miksi teit sen? Viktor huusi. Olisit voinut vain nauttia elämästäsi. Miksi sekaannuit minun elämään? Tuhoit viattomien ihmisten elämän, Viktor, vastasi Kyle. Veit Evelyniltä ja Richardilta heidän onnensa. Veit Leolta hänen isänsä. Luulit, että voit tehdä mitä haluat, eikä sinulle tapahdu mitään. Mutta olit väärässä. Viktor oli hiljaa. Hän ei löytänyt sanoja. Hän oli niin varma voittamattomuudestaan, vallastaan, että hän ei voinut uskoa, että joku uskalsi haastaa hänet ja voittaa hänet. Mitä nyt? Viktor kuiskasi. Aiotko panna minut vankilaan? Aiotko tuhota minut? En aio tuhota sinua, Viktor, vastasi Kyle. Haluan vain, että tiedät, ettet ole yksin. Et ole yksin virheissäsi. Mutta et voi vain paeta niiden seurauksia. Sinun on kannettava rangaistus kaikesta, mitä olet tehnyt. Viktor laski hitaasti kuulokkeen. Hänen katseensa, tyhjä ja eksynyt, liukui ikkunasta, jonka takana kaupunki levittäytyi. Kaupunki, joka vielä eilen oli ollut hänen. Valta, jota hän oli niin kauan kerännyt, oli haihtunut jättäen jälkeensä vain tyhjyyden. Siinä hetkessä, kun hänen maailmansa romahti, hän vihdoin tajusi, että kaikki hänen rahansa ja valtansa olivat merkityksettömiä. Hän oli yksin. Hänellä ei ollut rakkautta, perhettä eikä onnea. Ja hän ymmärsi, että toisin kuin miljoonat, näitä asioita ei voinut ostaa. Buenos Aires otti heidät vastaan lämpimästi, mitä Evelyn ja Richard eivät olleet kokeneet vuosiin. He istuivat pienessä, kodikkaassa olohuoneessa, jonka Richard oli vuokrannut vuosia sitten paetessaan menneisyyden haamuja. Nyt tämä paikka tuntui heistä paratiisilta. Leo istui Richardin sylissä ja hänen pieni kasvonsa loistivat onnesta. Richard puolestaan ei voinut irrottaa katsettaan pojastaan. Hänen sydämensä, joka oli niin kauan ollut kivun lamauttama, sykkinyt rakkauden rytmissä. Hän kertoi Leolle työstään, siitä, kuinka hän rakentaa kauniita taloja ja rakennuksia, ja hänen äänessään kuului ylpeyttä ja hellyyttä. Ja niin, poikani, Richard sanoi pehmeällä ja lämpimällä äänellä, jokainen yksityiskohta on tärkeä, jopa pienin. Pienistä yksityiskohdista rakentuu jotain suurta ja kaunista. Leo kuunteli häntä silmät suurina.
Ja minä, isä, hän sanoi. Minäkin rakennan kauniita taloja. Tietysti, vastasi Richard, silmät täynnä onnen kyyneleitä. Sinusta tulee maailman paras arkkitehti. Evelyn istui heidän vieressään, pitäen Richardia kädestä. Hän ei voinut uskoa, että hänen painajaisensa oli päättynyt. Hän oli kotona. Hän oli rakkaidensa kanssa. Mutta joskus, kun Leo nukahti ja Richard meni hakemaan vettä, menneisyyden varjot hiipivät hänen luokseen. Hän istui Victorin ylellisessä ruokasalissa pukeutuneena iltapukuun. Aluksi Victor oli ollut kohtelias, melkein hellä, kun he menivät naimisiin. Hän antoi kukkia ja sanoi kauniita sanoja. Olet minun kuningattareni, Evelyn. Hän kuiskasi ja suuteli hänen kättään. Sinun kanssasi tunnen olevani kaikki voipa. Tuot minulle onnea, mutta sitten, kun hänen liiketoimintansa kasvoi ja hänen varallisuutensa lisääntyi, Victor muuttui. Aluksi se oli vain pieniä asioita. Huomautuksia hänen vaatteistaan, hänen ystävistään. Sitten hän alkoi valvoa hänen puheluitaan, hänen tapaamisiaan. Eräänä päivänä hän löysi Victorin kannettavan tietokoneensa ääressä lukemassa hänen viestejään. Victor, mitä sinä teet? Hän kysyi, äänensä värähtäen. Victor sulki kannettavan tietokoneen kannen äkkiä. Tarkistin vain, ettet ole yhteydessä ihmisiin, jotka voivat vahingoittaa minua. Tiedät, että minulla on paljon vihollisia. Olen vain huolissani sinusta ja meidän tulevaisuudestamme. Hänen silmänsä, jotka olivat kerran olleet täynnä ihailua, näyttivät nyt kylmiltä ja arvioivilta. Hän alkoi olla mustasukkainen jokaisesta katseesta, jokaisesta sanasta. Eräänä päivänä, kun hän palasi tapaamisesta ystävänsä kanssa, mies odotti häntä ovella, kasvoillaan vihan vääristämä ilme. Missä olit? Hän karjahti. Miksi et vastannut puheluihini? Kenen kanssa tapasit? Olin Sarahin kanssa, Victor. Evelyn yritti puolustautua. Minähän sanoin sinulle. Puhelimeni akku loppui. Hän tarttui Evelynin käteen. Hänen sormensa painuivat ihoon. Älä valehtele minulle. Tiedän, että salaat jotain. Pettät minua, eikö niin? Sen Richardin kanssa hänen sydämensä kylmeni. Victor oli tuhonnut Richardin, katkaissut kaikki yhteydet häneen, mutta Richardin nimi oli silti punainen liina Victorille. Silloin Evelyn näki ensimmäistä kertaa Victorin silmissä tämän eläimellisen, omistavan raivon. Hänestä oli tullut hirviö, joka piiloutui menestyvän liikemiehen naamion taakse. En vieläkään voi uskoa, että olet elossa, Evelyn kuiskasi katsellen Richardia. Enkä minä voi uskoa, että olet täällä, Richard vastasi. Luulin menettäneeni sinut ikuisesti. Luulin, että Victor... Hän vaikeni, koska ei halunnut lausua sitä nimeä ääneen. Hän valehteli, sanoi Evelyn. Hän valehteli aina. Mutta nyt, kun Kyle auttoi meitä, olemme vapaita. Voimme aloittaa uuden elämän. En voi koskaan kiittää Kylea tarpeeksi kaikesta, mitä hän on tehnyt puolestamme, sanoi Richard. Hän on pelastajamme. Tiedän, vastasi Evelyn. Hän on hyvä ihminen. Hän ei ole kuten Victor. Hän ei ajattele rahaa, vaan ihmisiä. Leo nukahti äitinsä sylissä. Hänen pieni ruumiinsa painautui äitiään vasten, ikään kuin hän pelkäisi äitinsä katoavan jälleen. Evelyn laski hänet varovasti sänkyyn, peitti hänet peitolla ja palasi olohuoneeseen, jossa Richard odotti häntä. He istuivat vierekkäin, kädet toisiinsa kietoutuneina. Kaipasin sinua niin paljon, Richard kuiskasi, hänen äänensä värisi. Joka päivä. Luulin, että olin menettänyt sinut ikuisesti. Minulle kerrottiin, että olit kuollut, ja minulle kerrottiin, että olit karannut, Evelyn vastasi, ja kyyneleet valuivat jälleen hänen poskilleen. Victor sanoi, että jätit minut, että hylkäsit meidät, koska olin sinulle taakka. Richard puristi hänen kättään. En olisi koskaan tehnyt sitä, Evelyn. Rakastin sinua enemmän kuin elämääni. Luulin menettäneeni sinut. Se oli niin tuskallista. Luulin, etten voisi elää ilman sinua. Tiedän, sanoi Evelyn. Tiedän.
En voinut uskoa, että voisit tehdä niin, mutta hän oli niin vakuuttava. Hän sanoi, että hänellä oli todisteita. Hän sanoi, että hän oli ystäväsi ja että hän olisi aina vierelläni. Hän käytti tuskaani hyväkseen saadakseen minut uskomaan häntä. Mutta miten? Richard aloitti. Hänen äänessään oli hämmennystä. Miten hän sai sinut naimisiin kanssaan? Kaiken sen jälkeen, mitä hän teki. Kaiken sen jälkeen, mitä hän sanoi. Evelyn katsoi häntä ja hänen silmänsä täyttyivät tuskasta. Hän ei halunnut muistaa sitä hetkeä, mutta hän ymmärsi, että Richardin oli saatava tietää totuus. Hän sanoi, että ainoa tapa saada Leo takaisin oli mennä naimisiin hänen kanssaan. Hän sanoi, että jos tekisin niin, hän auttaisi minua löytämään sinut. Hän sanoi, että meistä tulisi perhe, ja minä uskoin häntä. Olin niin epätoivoinen, niin peloissani. Halusin vain saada poikani takaisin. Olin valmis tekemään mitä tahansa saadakseni hänet takaisin. Richard painoi hänet itseään vasten. Hän tuhosi meidät, Evelyn, Richard kuiskasi. Hän vei meiltä kaiken, mutta nyt olemme yhdessä, ja se on ainoa asia, jolla on merkitystä. Elin helvetissä, Richard sanoi. En voinut palata, pelkäin, että minut pidätettäisiin. Luulin, että olit kuollut. En voinut puhua kenellekään. Elin yksin, ja ainoa asia, joka pelasti minut, olivat muistot sinusta. Aloitamme uuden elämän, hän sanoi. Unohdamme menneisyyden, elämme poikamme vuoksi. Tulemme olemaan onnellisia, tiedän, vastasi Evelyn, ja uskon siihen. He istuivat hiljaisuudessa syleilemässä toisiaan, ja heidän hiljaisuudessaan oli kaikki, mitä he halusivat sanoa toisilleen. He olivat murtuneita, mutta he olivat yhdessä, ja he olivat valmiita uuteen lukuun elämässään. Lukuun, joka oli täynnä rakkautta, onnea ja toivoa.